tuntuisi valistuksessa aivan kamalalta, mutta mä tulin päivittelemään teille, että ensinnäkin tää maide on nyt ollut aika jännä, koska tää alkoi yöllä ja tää nyt jatkuu aamulla. Koska me käytiin katsomassa tosiaan tää kuuluisa Pietarin siltojen avausjuttu. Ja se oli oikeesti aika siistii. Siinä oli kunnon musiikkishow, heti pieni mä sulin oven. Se koko show tosiaan jatkui vielä yhteen asti. Eli niin kuin se kesti 12 tuntia, se alkoi yhdeltä yöllä ja sitten loppui yhdeltä päivällä. Se oli tosiaan jonkun sotilasvesistöasian takia. Minä en oikein muista, niin en halua teille valitellakaan. Mä oon nyt ollut oikeesti, siis kattokaa kuinka vaalea mä oon. Mä oon ollut ihan hirveänä auringossa, mutta mä oon silti valkoinen kuin niinku lumi. Mä en tiiä, siis tää rusketus ei vaan tartu muhun. Siis ärsyttävää, kun kaikki mun ympärillä on niin ihanan ruskettuneita ja sit mä oon täällä tämmönen valkoinen paris. Onks tuolla muita, jotka pystyy samaistumaan tähän? Please, olkaa. Mä en vaan voi olla yksi tämmönen. Mut niin, mä oon nyt ollut täällä editoimassa teille My Day-videoita. Eka My Day-video on ihan kamala, mä oon pahoillani siitä. Siis mä en tiedä miksi, mut jotenkin mä en osannut niinku säätää sitä musiikkia oikein. Sit mä olin siinä latausvaiheessa silleen, että mitä hitsiä, miksi tää musiikki on niin kovalla. Sit mä menin tarkistaa, sit mä olin silleen, että ei hitsi saada, sä et enää millään pysty vaihtamaan tuota. Sit mä olin silleen, että ei oo totta ja nyt tää on tälleen näin tää video. Sit mä olin myös editaamassa toista My Day-videota, joka on mulle enää kielinen. Ja mä oon nyt ollut täällä varmaan, mulla on pakko katsoa, että paljon kello on, about tunnin tai 40 minuuttia. Ja mä oon lisännyt, sori kun mä teen muuten koko ajan näin, kun mä vastaan ihan hirveänä. Niin mä oon lisännyt tänne näitä tekstityksiä. Ja mä oon vasta kolmannessa minuutissa menossa. Näitä on kaksi orvannut, kolme. On tämä kyllä ihan kamala tämä urakka, mutta on tämä varmaan se arvosta. Mut niin, mulla ei oikein oo mitään suunnitelmia tälle päivälle. Me ajateltiin vaan pikkasen levähtää sitten. Ehkä vielä pikkasen ulkoilla, koska täällä on ihan törkeä ihana sää. Et oikeesti niinku kaikkina näinä päivinä on ollut yli jotain 30 astetta. Ja mä oon ihan sulanut tänne ja mulla on ollut niinku shortsit päällä. Mä oon oikeesti sulanut. Kiinalaiseen ravintolaan ja tää on oikeesti ihan törkeen kiva. Siis täällä on niinku kaloja, täällä on kilpikonnia ja tää on muutenkin niinku tosi siististi niinku koristeltu. Ja niin, nyt me syödään ja sitten me mennään ehkä yhteen elokuvastudioon. Että me ei valitettavasti nähty hirveänä tätä elokuvastudiota, koska me ei keritty esittelykierrokselle. Joten me varattiin aika huomiselle, että jos huomenna vaikka 4 aikoihin päästäis. Mut meillä on huomenna jo vissiin 8:30 aikoihin niinku lähtö täältä. Siis minä hankin kamerajalaan semmosen niinku pienen kamerajalusta. Onks tää jalusta vai jalka? Minä näytän teille ihan just. Tämmösen. Tää maksoi 30, et minusta ihan hintansa väärti. Siis tämä on metroasema. Ja tää näyttää ihan joltain niinku avaruusalukselta. Tää on sisältäkin sellainen. Kun sä tuut sisään, niin en mä kerro. En spoilaa. En.
kauppakeskuksessa, jossa me itse asiassa käytiin Marjan kanssa meidän ekana päivänä. Ja tässä on tämmönen pieni, tuossa näkyy, kauppa, jonka nimi on Lilkko. Ja aika huvittavaa, koska niinku kaikki tuotteet, jotka siinä on, niin mä oon ainakin kerran nähnyt ne AliExpressissä. Ja ne on niin paljon kalliimpia täällä, mitä ne olisi niinku AliExpressissä. Bisnestä! Siis tämä on tähän asti kallein liima, minkä mä oon täällä nähnyt. Siis minähän en yhtään osaa kiinnittää itteni huomiota. Ei, missä tuo puhuu? Ja musta tuntuu, että mä oikeesti huudan ihan törkein kovaa, koska muuten te ette kuulisi yhtään mitään. Siis täällä on ihan niinku törkein siistiä, kun me oltiin äsken taksissa. Täällä on ihan törkein paljon ihmisiä, kuten näette. Ajetaan vaan jonkun tyypin ohi, joka lähtee niinku ylittämään tietä. Ja sit sillä on täällä niinku käsi varren päällä pöllö, joka huutaa ihan täysillä suoraan siihen meidän taksin ikkunaan. Niinku tämmöstä täällä näkee. Mä olin ihan silleen niinku, että mitä hitsiä. Me ollaan odotettu täällä jo vartin ja odotetaan vielä vartti. Ja odotetaan vielä vartti, koska se alkaa 11:30 eikä 10:00. Ja mä jäädyn tänne. Oikeesti mulla on törkeen kulma. Kyllä. Kulma. Vähän yli 12 ja me tultiin just kotiin. Tai siis oikeesti mä aina sanon kotiin, vaikka me ei niinku tultu kotiin. Niinku te kyllä ymmärrätte. Oikeesti siis tää paluumatka oli niin kivulias, että mulla ei niinku edes riitä salat tähän. Koska siis aluksi meidän bussi oli niin täynnä ja sana, jolla mä voin kuvailla tätä, niin on silakat purkissa. Me oltiin oikeesti takamuksia kiinni jokaisen tyypin kanssa. Mut niin, tää päivä oli ihan törkeen pitkä. Ja mä lopettelen tän maiden nyt tähän. Kiitti sulla, kun sä katsoit tän. Ja joo, eipä mulla muuta, joten heippa. Ja nähdään tästä seuraavassa videossa.